No joo, morjesta. Täällä on paljon keruhommia. Tää siisäpeellä kannattais entisellä laituumella justiin sovipo ja paalia pellon laitaa. Joo, eilen tuli paalattua päälle 500 paalia. Että varmaan 15 tuntia ajoin melkein tunnin kahvitauolla. Ja joo. Tämä oli viimeinen, minkä paalasin. Tuliko tähän 92 palta, tähän 4 hehtaarille, niin hyvin on kasvanut. Heinät siis. Joo. Joo, eilen ei ole satanut pisaraakaan, eikä tänäänkään ainakaan toistaiseksi. Ja on nyt tässä ainoastaan sen ruokkinut lehmät ja kerännyt tämän pellon, että ja paalannut tuon, mikä on tuossa tuvan vieressä sitten se, mihin oli apilaa. Mä menen kyllä sen keräämään nyt illemmalla sitten ja katsoo nyt teinkö videota. Joo, niitä on tähän näin kerätty. Se on juhannusaatto nytten ja itsellä se meno ihan täällä kotona ja rehuntios. Mä menen huomenna karhottamahan ja sitten paalaamahan. Että isäukko kävi tänään niittämäs loput, paitsi yhden avoon ja pellon. Issekin sanoo, kun se oli niittämäs tuolla päin, niin kehu, että jumalaton heinä sielläkin. Se voi hyvinkin pitää paikkaansa. Tähän JCP:hänkin pitäisi vaihtaa moottoriöljy pian, että se on 20 tuntia ajet tähän vielä, niin sitten on ajettu 300 tuntia näilläkin moottoriöljyllä. Siinä on tuon verran on kokonaistunnit tällä hetkellä. Rukuttaa penkkelähän etisen. No justiinsa siinä porukalla grillattiin ja siellä on pihasauna nyt lämpimässä. Niin tää nyt pienen tilannekatsauksen samalla tästä herkkiä. Täällä on pikkunen muutos tapahtunut, nimittäin tuo paalikärryhyn liittyen, että siihen sillä kerättiin siinä 3 päivää paalia, niin siitä räjähti seuraava rengas. Siinä sitten porukalla tuumittiin, että mitä tehdään, niin siihen kaikki ne 10-20 renkaat pois ja sitten 2-2,5 vanteet sinne. Ja käytetyt kummit, mutta suhteellisen hyvät ja maksoikin aika vähän. Niin. Siellä on nyt pelkästään 4 rengasta, eli 1 per nurkka ja kun ennen niitä oli aina 2 per nurkka. Mutta nuo on sellaisia, ne kestää vähän paremmin. Näin. Tässä on vähän tämmönen taso. Tää on siis vanhaa laidun alue. Tuossa on pikkuinen notko tuossa. Sitten on korkeampi nyppylä ja sitten siinä on toinen notko ja siellä ei ole sitten paljon yhtään pehemosta, mutta sitten tuolla vanhan navetan likillä, niin siellä on ihan pidun pehemosta kanssa paikotelle. Täällä on tämmönen pikku soiro tässä. Iso oja tulee tuolta mettästä. Niin. Se on viimeinen paali tältä pellolta. Eilen menas vähän paalarin kanssa vastustaa, kun oli vähän vahvaa karhua paikotelle. Menas taittaa noita noukkimen piikkiä tänne sisälle ja niin se tekikin tuossa parin ekan pellon aikana. Että muutama piikki sieltä napsuu, mutta sain nyt paalattua kumminkin. Sen jälkeen ei ollut mitään ongelmaa.
tuonne tuossa on karhon reunahan jäänyt tommosta haituvaa niinku tuosken, niin ja sä ajat liian hiljaa, niin sä ei kerkeä noukkimaan sitä, vaan se vetää sen rehun sinne kaaren sisälle. Siis se meinaa noukkimen penkittä, siinä välissä on ne rautakaaret, niin se vetää sen sinne sisälle, niin se sitten taittaa piikit niin helposti. Eilen kävi sitten niin. Eipä tässä muuten mitään probleemaa ollut. Joo. Toissa vuonna on ollut toistaiseksi se covidenka, paljonko on päivää kohden paalannut, niin se oli 485 ja nyt se on sitten 508 paalina. Kyllä siinä on 508 kertaa päivässä kuunteluista summerin tai tuon hälyttimen ääntä, niin kyllä siinä päässä on jonkun verran. Joo, en tiedä koska apulannat lävitetään, kun tämä kynne tähän syksyllä tää pelti. JCP nyt tähän. Vittu kun on ollut puoli yhtään asti saatana navetalla eilen. Niin. Ei oo pikkusen väsyttää, mutta... Mitäs valamu? Täällä. Joo, tässä pitäisi vaihtaa. Niin kuin näette, niin nämä on aika kulahtaneet, nämä eturenkaat rupeaa olemaan, että... No, lapualainen etusormi vaikka, niin... No nimenomaan reunalta vähän kulunut, se on vissi. Vähän vajalla ilmallakin, mutta jos on taas liikaa sitä ilmaa, niin sitten se rupeaa kuluhun keskeltä se kummi, että... Mutta muuten on JCP pelannut kyllä hyvin, että... Mikä yhdistää paalimiestä ja mustalasta. Molemmilla on aina puukot mukana. Joo. Leikki siksi. Kyllä nää aika särmiä paalia ja tiukkoja on loppujen lopuksi. Mä otin tän vähän huonosti pihtiin, niin se sitten pikkusen hinkkas tohon reunaan sitä, niin se sitten tuli toi leikä, mutta eipä siinä nyt kuinkaan oo käynyt. No pitäis musta tästä kopinkin putsata joku päivä, kun täällä rupee vähän törkyä ole. Täällä on sitten... Mitä mä pörrän, kun pikkukerrissä saatan? Täällä! Suukko otetaan tämmöstä pikkusen tänne. Niin. Pirun hyvä hajusta. Mä tuulun aika lailla. Ei oo pihtiinkään tullut mitään. Joo, mä oon sitä pikkuaistakin kasannut jonkun verran, että se on pikkuverkun perässä nyt, mutta siinä ei ole toinen kuin se kyljessä oleva kannatisuksi on kiinni ja vetokarttuja ne tangot, jotka tulee työntövarrelle sitten, mutta
SP-kit on vielä laittamatta, että pitää hiua ja maalata vielä ne pannat, jotka pitää se SP-kin niinku kirjalla. Kyllä siinä evästä on jonkun verran. No ne kysyy tietysti, että miksi et laidunna, niin se on järkevämpi mun näkökulmasta tehdä paaliin, että tälläkin alueella, jossa 40 emolehmää tyyliin, niin siinä mennään 2 tai 3 viikkoa, kun se on laidun syöty, mutta sitten kun teet paaliin, niin tällä määrällä niin sä ruokit sitä. Ja sitten tietysti tulo toinen sato ja ehkä kolmaskin, niin sillä hän ruokkii sen pari kuukautta sitä määrää. Mutta voi sit olla montaa mieltä, onhan se kivan näköistä, kun lehmät on laitumella ja näin, mutta tämä on järkevämpi näin. No, saa nähdä, koska tulo hyvä tilaisuus ajaa nuo korren vahvistajat noille ohorille. Siitä on nyt pari viikkoa, kun ne rikkaruohomyrkyt sun muuta tilipäivät on ajettu. No, mä keräsin tuoltakin nuo muovihannat kaikki, mitä oli jäänyt, ja samat täältä oikein pihalta. On vähän siistimmän näköinen, mutta joo. Valtra näyttäisi olevan tuolla, siinä niittokone vielä perässä. Se voisi ottaa nyt pois ja laittaa vaikka nuo jommakummat kärryt perähän, kun mä ajattelin, että kun saa viimeisetkin paalattua niin kuin täällä päin. Sitten on ne avoajapellat, jotka tulee myöhemmin, mutta niitten aika ei ole nyt. Mutta se on täällä ne kärryt nyt. No, mikä asia? Kun lehmä siellä huutaa, että tuu tänne. Siinä on tämmöset. Nämä oli hetkinen. Täällä on Michelinin, onko 385/65/R22.5. No. Yhdet renkaat on melkein yhtä leviä kuin ne 2 kapia 10-20 vieretystä. Ja ne on ollut nastotettuja renkaja vissi, ainakin nuo etumaaset. Ja joo, kyllä tämä paljon edulliseen oli kuin se, että niitä helvetin 10-20, kun ei niitä tahdo löytää enää mistään. Se on yhtä vaikea satana kuin morsiamen löytäminen. Niin, ja sitten siellä sattuu olemaan justiinsa tämmösiä, johon kun polttijakokin passas, niin porukalla tuumittiin, että laitetaan nämä sitten. Se oli jarrukki on pelannut, että se oli tuo sylinteri, justiinsa tuos, kun sitä painaa sitä jarrupolita, niin se tulo niinku tälleen pitkälle, niin tuossa toisessa oli sitä vikaa, että sen pitää palautua niinku ihan tällä tavalla, niin se jäi jonkun tämän verran sitten, ettei se palautunut, niin se ei pyörinyt ollenkaan tuo toisen puolen takarengas. Mä nyt otin sen auki tuolta ja sitten rasvasin kaikki paikat niin hyvin kuin sai. Sen kun aikaansa takkus, niin nyt se pelaa. Joo, tässä on kuivaa vanhaa ykköstä ja sitten märkää ykköstä ja sitten tuolla olkikasan takana on tuota parempilaatuista ykkössatua. Nyt se on, kun on 2 kärryt, niin onnistuu tää ajaminen, että ainakin nopeampaa. Ja tässä vielä, kun täällä on noita triovrapin käärintämuovia, se on pahavi pakkauksessa, niin pitäis viedä pahvin keräykseen nuo. Mä ajattelin, jos 2 traktorilla ajaa, niin laitan nämä pihdit kyllä verkuun, että ei oo hääppöiset hitsaukset, mutta joo.
Jäi kun pikaliittimet vähän ruostan. Mä oon vähän tätä vanhaa pajaa siivonnut tuossa. Kaikkia turhaa romua. Tää on nimenomaan vanha paja, niin kuin näittekin. Tää taitaa olla... Onkaan tämä vanhin rakennus, mitä täällä on. Kuivaaja on tehty vuonna 1989. Ja tämä pajaosa, tämä, niin tämähän on rakennettu vasta jäljistä päin. Että tuo meidän on tuo pieni konesuojatilanne. Se on ollut jo aiemmin, mutta sitten tuosta kohdasta niin tämä on rakennettu joskus myöhemmin vasta. Täällä on pikkuverkuja. Se on nyt täällä. Pitää vielä paikkausmaalauksia tehdä johonkin, kun mä pesen tästä ensin pölyt pois. Siellä on niitä epäkohtia aina väkistenkin tahtoo jäädä, mutta joo, pitää vielä roskia vähän kerätä ja täällä on tämä Nissani Primastari alakerta, niin en tiedä, pitäisikö romukuormahan vai mitä tekisi. No saatana, kun oli kauhia myräkkä yksi päivä, niin vittu kun repäsi katon tuolta tolla tavalla. Pöyränkin tuli tässä siivottua ja tollanen läjä löytyi hanskoja, että vielä kun jaksas pestä, niin sitten olisi hyvä. Mä nyt ajattelen, että mä otan tämä, saa laitettua tuolta ton tapin paikalleensa, niin saa sitten ottaa tämän pois ja lakaista kunnolla tämän koko lattian ja sen semmoista. No. Täällä on nämä sifteinit ja niillä sitten ajettiin sen verran, mitä kerittiin, kun siitä meni rengas siitä toisesta kärrystä. Niin se meni sitten näin, mutta... Onkohan se? Öljyt on tallessa. Joo. Tässä ferikuskin on vieläkin. Se sama perkeleen vika, mistä mä oon kauan aikaa selostanut, että nämä sähköjohdot. Huoltoukko sanoi, että ne olisi niissä vika, että nuo nämä, eli kolmonen ja neloslohko, kun ne on pimiän aina vuorotellen tai yhtä aikaa, niin sanoi, että se olisi nämä johdot rikki, niin ajattelin, jos ne vaihtaa sitten, mutta millainen homma se sitten on, mutta... Tuskipa se nyt mikään mahdoton on, kun nämä siis lähtee tällä tavalla auki. Niin kuin näette, niin tuolla pikkuiset välit täällä. Tonne väliin ja... No. Nyt ne on auki. Tässä paineilimalla melkein putsata. Se vaan painetaan tolleen kokeilla. Se voi olla, että nämä johdokkin on rikki. Suurella todennäköisyydellä. Tiedän mihinkä se lähtee tästä neloslohkosta sitten, että se menee sinne johonkin. No vois rasvata nivelakselin tästä paalarista nyt. Eilen mulla oli akkupressi mukana ja mä saranpaalin välein rasvasin niinku kriittisiä paikkoja kaikkia. Niin... Mieluummin liian usein kuin liian harvaan, mutta... Eipä tässä tämän ihmeempiä. Joo, mä ehkä kuvaan illalla vielä videota, kun mä niitä apilapaalia kannan sinne pellonlaitaan. Ja syy, miksi kannan pellolaitaa, niin on, että sinne ei pääse kummallakaan kärryllä. Ei uudella eikä tällä.
pitää tuolla kamionilla hakea sitten syksymällä aina 6-7 palta kerralla. Mutta joo, ei tämän ihmeempiä. Kiitti kattomisesta ja hyvää juhannusta. Moro!